No moikka moi taas. Pitkästä aikaa mä en oo nyt kerennyt tekemään videota, et on ollut vähän muuta menoa ja näin, mut nyt mä ajattelin tehdä videon noista Black Friday -ostoksista, et mitä tuli ostettu ja näin. Ensimmäisenä ehkä tää mun uusi kännykkä. Eli mä ostin toi Samsung Galaxy S8. Et mä oon tykännyt tästä. Tässä on niinku tää näyttö on ihan ekaks niinku aivan niinku jätti. Ja sit nää on niinku pyöreät, noi kulmat. Sit tässä on tää sormenjälkitunnistin. Ja niin, siis tää kamera, tää on aivan niinku välituntuu. Mä oon ottanut muutamia kuvia ja videoi. Et tuntuu, että tässä on niinku jopa ehkä parempi niinku ottaa kuvia kuin tällä oikealla niinku ihan järjestelmäkameralla. Täällä tulee vaan niinku niin tarkkoja ja semmosia teräviä ja niinku semmosia kuvia, että niinku mä otin ekan kuvan, niin mä olin saattu, että wow, onks tää kännykkä vai mikä tää on? Mut niinku niin, no, tää oli yksi ostos. Normaali hinta oli 700. Ja nyt mä sain tän 540. Ja sit tän lisäksi mä sain kaupan päälle, eli ilmattajaksi, VR-lasit, joita mä oon niinku muutaman kerran käyttänyt. Ja näitten arvo oli 150. Että nää on tämmöset. Et nää vaan päähän. Ja niinku niin, sit tässä on tää ohjain. Ja niin. Tän näköiset. Tässä on nää pehmusteet, niinku kun laittaa just ne. Niin. Mä oon pari kertaa käyttänyt. Mä oon just niinku kattonut tuolla Netflixi. Mä laitoin ne niinku päähän. Niin mä olin niinku ihan jossain ihan eri maailmassa. Sä ootte, että häh, missä mä olen? Et mä istuin tuolla olkkarin sohvalla. Niin kyllähän mä tiesin, että mä niinku jo istun oikeesti kotona sohvalla. Mut sit kumminkin niinku lasit päästä, mä olin vasottu, että wow, apua. Ja sit kun mä niinku katoin just sitä Netflixiä, se oli niinku noin lasella, kun katsoi Netflixiä, niin se oli niinku ois ollut jossain niinku elokuvateatteri siinä ihan niinku edessä. Ja sit kunnon semmonen iso näyttö ja kaikkea, sä oot, ooh. Mut ehkä ainoa huono puoli nois laseis on se, että mulla oli ne niin kauan, niin mulla tuli vähän niinku pää semmottiin kipeäksi, että ehkä ne on liian painavat tai jotain. Mut siis, mikä siinä kun sai ilmatteeksi, niin mä just silloin milloin Black Friday oli niinku viime perjantai. Mitäs mun piti sanoa? Muistikatkos. Mut kumminkin oon ollut tyytyväinen. Et niin, kun mä kävin ostaa noi, tai ton kännykän, mä en ekana muistanut sanoa noista laseista. Sit kun mä sanoin, niin se oli vaan sanottu, että ai niin, että haluatko sä noin lasit? Mä olin sanottu, joo, kyllä mä voisin.
hyvää niinku tuli kokeiltua ja tulee varmaan jatkossakin. Ai niin, sit toi kännykän boksi oli hetkonen kummin päitä, näin päin. En osaa. Tän näköinen. Ja aion varmaan jatkossa pysyä ihan Samsungin puhelimeissa, että mulla on mun edellinen, siis ei nyt tää edellinen, vaan sitä seuraava, oli joku Samsung. Se oli kans ihan hyvä. Mut tos mun, mikä mulla oli nyt viimeksi ennen tätä Samsungia, niin mulla oli se Sony. Siinä ei ollut mitään vikaa, mutta kun oli halu saada uusi puhelin, niin ja sit mä just ajattelin, että kun tuli Black Friday, että nyt vois ostaa, jos sais niin kuin vähän halvemmalla. Niin kuin sitten saikin. Kolmas ostos, mitä mä ostin, niin oli tää mun aktiivisuusrannake. Garminin VivoFit kulmone. Ja siis tää mittaa, tää on nyt mulla kädessä, kun mä olin just kävelee. Niin tää mittaa niinku kalorit, askeleet, miten mä nukun yöllä, siis jos tätä pitää niinku yöllä. Ja mitäs muuta tää mittaa? Kalorit. Niin, no siinä se oikea on, että ei muuta. Tän hinta, ai niin, sitten se näkee kellonkin. Vähän niinku rannekello, mut ei ihan. Niin tää maksaa, mitä sitä nyt on, normaali hinta 85. Ja mä sain tän, mitäköhän sama, 49, no 50 mun mielestä. Niin kyllä mulla meni sit niinku, joku 600, plus mä ostin sitten HDMI-piuhan tohon mun kännykkään, ei kännykkään, siis telkkarin, että mä voin katsoa kans Netflixiä niinku koneelta ja sit yhdistää sen telkkariin, koska kyllä se on vähän niinku semmottia tyhmää, kun mä välillä katon niinku tietokoneella, niin sit selkä menee vaan sotiin niinku kyyryyn, että mieluummin sit katsoa tosta telkkarista ja näin. Olikohan mulla jotain? Ei. Nää kolme niinku kalleinta, mitä mä nyt ostin. Niin. Kännykkä, lasit, ranneke. Joo. Ja näin niinku pikaisesti, kun ei oo tullut nyt marraskuus mitään kuulumisvideoa eikä mitään, niin mulle kuuluu hyvää töissä vaan ja salilla ja lenkillä ja pyöräillen ja kaikkea mahdollista. Et niinku mä en hirveesti oo niinku arkipäivisin, edes viikonloppuisin, niin niinku kotona paikallaan. Mä vaan niinku liikun ja teen jotain koko ajan. Ja mun piti tehdä tää video viikko sitten, mut ei ollut aikaa, ei. Sit mä olin niinku, mä olin eilen, ensimmäinen joulukuuta, joo. Meillä oli noin pikkujoulut ja ne vähän venähti, niin sit mä olin semmoinen, että ei, mä teen sen videon huomenna, vaan vannon, että mulla on aikaa tänään. Ja nyt taas me käytiin ajelleen vähän ja salilla, lenkillä, kohta pitäisi pyöräillä.
Niin, on tässä nyt vielä aikaa. Kello on kohta niinku ilta 9:ltä ja miten pikkujouluis meni eilen ihan hyvin. Meillä oli semmosia pikkusia kilpailuja ja se mun ryhmä, joukkue voitti semmosen tämän kokoisen Baileys-pullon. Ja ajattelin sit sen juoda tänään, sit plus toi mun liköripullo. Mites? Ensi viikolla me mennään tonne Tallinnaan. Mä yritän saada kuvattua sieltä sit videon, että tulis niinku näin viikon jälkeen. Tai heti ensi viikonloppuna video. Niin ei tuu sit mitään tämmöstä kuukauden taukoa. Mitäs vielä? Ei kai muuta. Mä en ainakaan keksi mitään muuta. Kuuluu hyvää. Niin poispäin. Mutta me nähdään varmaan. Siis ensi videolla sitten taas Tallinna-video. Mä yritän tällä kertaa kuvata niin, että ei vaan niinku jalkoja, vaan vähän niinku maisemia ja tämmöttiä. Elikkä ensi viikon videoon toivottavasti. Mä en nyt valehtele. Mutta nähdään jossain vaiheessa ensi viikon loppua seuraavalla videolla. Eli siihen asti, moikkaa!